Mä jäädyn kuoliaksi yöllä. Ei oo musta mitään muuta kuin me jäätänyt pitu limppiä. Mä herään semmosena kohmeisena palikkana tuolta. Mä tuun flamethrowerin kanssa. Ihan niinku ois tullut juomassa, mä nyt kaverille yötä ja nukkunut vaan saa lattialle. Vittu kylmä aamulla kun herää. Miika. Häh? Mä nukuin 6 sohovatyyn kanssa lattialla. Ai että. Mä menen Antin katostalla. Mä rakennan Antin katolle jotain paskaa vittuksilta. Kattokaapa niitä videoita. Miten mä kahtoon? Ja videoita vois kahtoo tota... Miten mä näen? Mulla on ulkobugia mun kimpus, niin mä kärkeen. Yhdistää. Kompainakkaa camcorderin semmosen videopätkän. Mä otan katon ekaks ton sivun vaikutukset. Mistä mä katson? Ja täältä tää on ku ihmiskoevideo. Tuossa meikänsä raivallisa, niin kattokaapa tarkalleen sitä aluetta, missä ne lentää tuolla helikopterilla. Mitä vittuu? Siis tostakin noita, tostakin tuota ihmiskokeita. Kato Megan Sara. Veganin saapuminen. Kato sitä aluetta, missä ne lentää. Kulku ääni. Eikö tässä vittu kokonaan pysty paistamaan ruokaa? Mitä helvettiä? Siis siinä on... Mä en oikein saanut selvää tosta alueesta, mitä siellä niinku oli. Lounas Meganin kanssa. Hyvin perkele. Mun kädet tärisee, what the fuck? Mä palaan näitä Timin piirustuksia pystyy laittaa koristeeksi, mä pistän. En mä tajunnut näistä yhtään mitään. Noho. What the fuck? Mitä tää tapahtuu? Mä kuulen toi mörköjä. En mä tiedä, rampee taloon jo. Ettei täällä ois mörköjä. Jaha, get täällä... out of society, fucking lower mid-class bitch. No, mitä vittua? Tuo on tommonen erilainen pää tuolla. Laittakaa, missä bonfire on? Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Eihän ne pistänyt sitä paskaks pian. Vähän harmaasti näkö joku äijä juoksu. No vähän siinä näkyy, mä näen 2 liikkuvaa kohdetta. 3. 2 liikkuvaa? No kato, nyt kun tulee vähän lähemmäs, niin katsotaan kuinka monta tulee. 1, 2, 3, 4. Miehittäkää katapultti, miehittäkää katapultti. No niin, mikä tuu tänne? Oota, mihin vittu? Asemaa, pojat. Asemaa! No niin, hei, laittakaa dynöä tuo. Miten, mihin vittu? Miten me sanottu, mihin? Jaha. Eiku yksi niistä vaan räjähti yhtäkkiä. Asoitteko tästä? Laittakaa katapultti jotain, kun ei me olla ammuttukaan. Kun me mietitään, että miten me voidaan laittaa se. Yks näistä vaan räjähti. On. Yks näistä vaan räjähti. Ei tää on tyhjä, ei mulla oo sinne mitään. Mulla tässä on pidikkeellä. No niin, nyt sinä, kun sä... Sinä on 2... Tulta! Ai, oota, mä tähtään. Eli, vie tuohon kallion vielä, mikä on... Niitä ei oo sytytetty! Tuli komentaja! Niitä ei oo sytytetty ees tuohon! 47! Ei vittu! Ampukaa! Tuomio tulta! Vittu, kun oli perseestä! Laita siihen yks kivi. Yks tyyny. Joo, vittu se osuu niin vittu varmasti. Koska iskemät osuu, Mä vittu no vittu, osuu jo kauan sitten. Pelätäänkö nyt? Edi, pitäis olla korjaus tuli komenta, meni joku 500 metriä ohi. Ei saatana. Marko. No. Mitä se voi laittaa? Mulle ei näy siinä mitään. Mitä täällä on paljon porukkaa? No niin, nyt on kiviä. Edi, sun pitää viedä tuohon kalliolle, mikä on Marko talosta meistä päin katsottuna vasemmalla sun oikealla. Täällä. Joo, mä ohjaan sun. Mä sanon sitten, kun sä oot sinne. Se pitää olla ihan sinne kallion reunalla. Sä lähestyy. Ootapa. Osaako ne tulla sinne? Ei ne voi tulla sinne. Ei tuo osu tuohon. Tuolla ei lennä vittu mihinkään. Vittu tää on paska. Myökää hyvä. Epäsuora sinne tuli, meni. Saatanan turhaa. Mikä mun sanityö? Onko se yhtään niinkö menemässä edes hyvään suuntaan? No vittu viis, mitä ihmettä? Hello. Okei, okay, katso, no niin Miika, katso mitä mulla on. No niin. Mä oon vähän tämmönen tinkeri. Se on vähän niinkö vibi, se vibbailee. Joo, katsotaan mitä toimii. No puuthan tuosta kaatui. Ei se kovin hirveä iso jytty niinkö muuten ollut. Mä aloitan sitä musaa soimaan ja vaipailen siihen. No pommit oli kyllä ihan perseestä. Mä käytin niinku ehkä... Tai mulla meni niinku ehkä yksi armor-baari tuota creepy armoria, no tuohon pommi.
Nice. Nyt sanity nousee, kun mä kuuntelen lo-fiita tässä ja... Chillaa. Oh fuck, mä tuun mukaan. Mihin se sai tota seinään kiinni ton tota, tämä seti? Oh. Tänne palkkeihin vaikka tänne. Tänne. Vaikka tuohon palakki. Tuohon? Niin. Ja niinpä saakin. Se saa tähän seinään saa kiinni. Nyt kun vois mennä sisälle. Voiks mennä sisälle vaipaa? Mäpä kraftaa itselleni niin vähän nuolia lisää. Se voi ottaa tänne penkille. Ei saa tosta kyllä mitään selvää tosta alueesta, missä noi lentää ton Meganin kanssa. No niin. Tuu vaipaa. Mauks sä vaipaa? Onks mä liian fat? Ne lentää sillä lumivuorella. Pitäis mistä takkaa tuleet vielä? No, jos jakset nousta. No aatas. Mielilepää. Vähän rahaa palaa hajasta. Ai et. Nyt sanity kyllä pakko nousta. Okei, nouseks mä... Mä sain achievementi. Mulla on noussu 1% sanity, let's go. Nyt kun mä otin damagea siitä, kun sä... No itseasiassa mä ottanut kyllä yhtään damagea, mutta... 11 mennessä sulla on jo puolisen välissä. Niin, mieti nyt. Tota, mäpä googlaan nopee, että... The Forest Sanity. Joo, ihme, kun mä menen sanitypituus, kun 3 sanitya lähtee, jos syö ihmislihaa. What does sanity do? Hei, sanity ei vaikuta yhtään mihinkään. Ainoa, että kun on 90 sanity, niin pystyy tehdä effikyjä. Se ei vaikuta mitenkään muuten. Mutta lämpimässäkään istuminen ei vissiin sanityyn tota, vaikuta. Et se pitää olla, mä menen istumaan. Nyt mä syön tästä fresh meat. Se antaa paljon sanityä. Mä kuuntelen koko ajan musiikkia. Vittu mikä elämäryt pään, että saa vittu pään kuntoon. Tota... Mennään Antti käymään Markolle kyläs. Mennään Markolle. Markolla onko vittu saunatakki päällä? Mitä vittua? Kato, Marko. Ota, mä oon tässä just. Mä oon tulossa nyt kanssa. Tää kyllä joku kaapu. Joku vittu. Jeesus. Tehdäänkö joku rähti tuonne merenrantaan ja käydään vaan vähän kattelemaan niitä saaria siellä? Joo. Lähetään gruppoja reissua. Lähetään ukkoporukalla reissua. No jaa, no. Jos ei sen sanitulla kertaa mihinkään niinku vaikutusta, niin... No turhaan sä istut ja itket. Niin, mitä vittua mä itken täällä, kun ihan hyvähän mulla on olla. Otat vaan tuota ikuanin kiinni ja syöt sen, niinkö. Mä haluan vaihtaa... What's the plan? No me mennään tuonne merenrantaan, tehdään 10 tähän paattia. No, mäkin tuon. Kaatakaa puita tästä. First GN pojat, kyllä. Ei. No. Tehdään joku temporary shelter vaan tänne rantaan. No, no joo, vois. Mitä näin tehdään näillä puilla? Siis missä täällä on kaikki... Missä täällä on nää veden päällä sitten? Ja siellä olisi se uukabuukii tuon rannalta sillas. Meni muuten armori pääs. Jep, siis vaan varpaita. Miksi mä löydän tätä kirjasta? Näin tuolla. Tässä on hieno, mikä saat. Tuleks nää meidän mukaan nää uukabuukit? Noniin. Oho! Aika nätti. Töihin herrasmiehet. Ai, ei voi mennä vielä edes nukkua vähän aikaa. Ei pysty edes vielä. Meillä missä no, meni myöhään eilillä. Paljon me tarvitaan sitä tähän? 5-7? Neljäsosa vielä tarvii odottaa. No niin kaikki juoksee ehkä niin kovaa tukkia kukaan saa. Kai me vedetään all nighter sitten vaan. No ei vitus. No. En mä nyt kyllä kerätä kauhean pitkään aikaa nukkua, jos me nyt... Niin, meillä on nyt kumminkin vituillaan sitten. Niin, lähdetään vaan pimeällä soltelemaan tuonne, katsotaan mihin joudutaan. Mä vittu yhden nenänsä pidemmälle. Mä toimin sitten kapteenina, mulla on yksi suunta, mihin sä käy hakemaan vähän tavaraasta. Jää, no niin, hyvä. Vittu, että Timi rääkyy tällä hetkellä autota, missä vitussa me ollaan. Niin, Timi on ottanut, että on varmaan... Eikö se ole hemmeä? Varmaan merirosvoja. Niin, se mietti, se on siellä nyt tää selvitö, mitä me tehdään? La. Okei, ne on vittu lauttaa täällä, la. Mun isä on tulossa kyllä, ei mitään hätää. Mun isä on tulossa kyllä. Siellä näkyy krampe, mä otan yhden tiimille. Se on PE, se on ansa. Mun isä on tulossa, pelastaa vittu mun sonity on 3. No onks täällä kaikilla 2 kuulta? Noniin, tää pitäis riittää, kun ne tulee kaikki koko päiväksi ja takaa ääreen, kuuntelaa musiikkia, syö fressiä lihaa ja... Nyt... Ei mikä tarvitse, että oikein enempää.
Tarviiko sieltä vielä? Mulla ei oo tukkeja. Tää tarvii vielä... Kaks tarvii. Ne tarvii nytte vielä. Eli kaks. Sieltä Marko ja Rampe tuo yhdet. Pitääkö se vetää all nighterit korjantuuni rytmi? Vai nähänkö me tulla merellä niinku yhtään mihinkään? Voi olla kyllä vähän paha nähdä yhtään mitään. No ehkä me odotetaan, että voidaan mennä nukkua. Ei, mutta kun meillä on seuraava jo sitten niin vituilla. No sitten mennään kalluolaan, kun tulee yö. Joo. Ahlam, lyö sitä puuta siihen. Oi. Kuka on perämies? Mä voin olla perämies kakkonen, kuka on perämies ykkönen? Mä oon meidän taskulampu, mä oon meidän valmiin. Päästäänkö me liikkeelle tästä? Mä oon DJ. Päästään, oi. Oh. Mika on pudonnut laivasta. Miten tätä ajeta? Mä voin mennä vaan vasemmalle tai oikealle. Marko, Eetu hirne päälle. Mä oon DJ. Oota, vedä sä oikealle. Sitten mä annan täältä päästä. Ei, kun sitten melkein jäi mereen. Pano oikealle vaan. Vaan on oikealle koen. Mennään. Anna vasen. Jesus Christ. Ja mennään päinvastaisen suuntaan. Mä käännän. Kumpaa suuntaan me käännetään? Tänne. Niin vittu tarvitsee sua niinku matkalla. En mä tiedä mitä on tyyrkuuri ja barbuuri, on hiljaa. Nyt mennään suoraan. Tuolla... Ei, helppo. Meidän pitää löytää saari, missä on rehiä. Meidän pitää lähteä saari, missä sulle Sipverkin osaa sinä päällä. Tää vetää vasemmalle tää vene, tää on ihan perseestä. Ajetaan sitä välistä vähän vasemmalle. Noniin. Sä vissiin ohjaat vasemmalle ja mä käännän oikealle. Ei rantaan! Joo, mä käännän oikealle, sitä käännän vasemmalle. Tuolla olisi saari. Mutta missä vittu mun taskulamppu on? Hello? Mä kyllä menetän toivoon tähän meidän kyllä niinkö... Onko tuolla telttoja vai mitä tuolla? Taitaa muuten olla. Näkö mä vaan väärin, ei oo telttoja. Mä yritin laittaa tää kasettisoittimen kiinni tolppaan, mutta se meinasi ihan tippuun mereen, niin... Jatketaan vaan eteenpäin. Tota on perseessä ohjata, kun tää ohjaa koko ajan vasemmalle tää vene. Jep. Wow. Mutta aina vähän väliä painaa vasemmalle, että tää niinku... Melkein uppoo tää me... Ajetaanko me karille? Ei ajeta. Voisiko joku näyttää vittu sitä valoa? Ette sä oo tätä parempaa valoa? Tuolla on oikealla tommosia kareja, sinne ei kannata mennä. Jep. Tää vittu on tää rafti on perseestä. Tulkaa joku muu soutamaan, saatana. Mä tuun jumalata soutamaan. Mä oon niin vittu hapoilla, että mä vittu jaksa. Miten vittu tää soutetaan? Noniin. Oikea ja vasen hiirinäppä. Oikeesta mennään eteenpäin ja vasemmasta käännetään vasemmalle. Joo. Ei vaan toisinpäin, on ihan sama. Mä käännän oikealle, sä käännät vasemmalle. En tiiä. Aha. Elikkä niin me halutaan mennä nyt... Täällä pitäis olla saari. Ja sillä saarella pitäis olla sellanen laiva haaksi rikkoutuneen. No voit me upothaa koko ajan vähän kun on aallot. Tuolla näkyy saari. Missä mä en näe vittu mitään. Mäkään. Mä tiedän. Suoraan eteen näin tuolla. Aa joo, suoraan esepä. Mä en asin kans. So it would seem. So it will be. Hyvä Antti. Eiklä nää yhtään mitään. Antti tuo soutamisliike on jotenkin tosi niinkö kebabinen. Sä oot kebab. No mä kyllä vähän. Eetu soutaa paljon niinku ronskimmin, kun Antti tulee vähän hei... No nyt sä Antti soutaa hyvin. Äsken Antti vähän heilutteli sitä ees taas sitä. Aira. Mitä tää on persistä? Kelakka, että tää on tämmönen on jonkun beissi. Damn. Käydämme tähän vai? Mika oli laita. Stop the boat. Ah, thank you. Olet märkää kylmissä, se on no. Okei, hypätään rantaan. Täällä varmaan kuollaan kaikki tän. Ei täällä ketään oo. Ei tällä puolella oo allikaatto, täällä on vaan haita. Okei, okay, nice. Niin. Täällä on niin vitun pime. Kellä tikkuilla tää nuotioa pystyy? No, ei. Mulla ei oo mitään vettä mukaan. Ei, täällä. Täällä on haaksirikkoutunut vene. Laiva. Okei. Okay. Hypätään veteen siellä meren pohjassa. Olet varsijouselle noudettu. No niin, eikä mulla lämmin, let's go. Täällä on joku hyllysky. Hylsky. Hylky. Mikä vittu tää homma tää? Mä seuraan vaan Ediin, eikä mä näen se. Nyt mennään rampeekin, loistava. Mihin meillä on menossa? Täällä pitää tässä olla. Mennään kannelle.
Vittu kun täällä on niin pimeä, mä en näe mitään. Enikö näe yhtään mitään? Mäkin vähän, täällä on vähän kylmä. Täällä pitäis just olla sisäänkäynti. Mä jäädyn täällä kannella, täällä kannella on sisäänkäynti. Joo, edillä. Mä jäädyn kyllä kovaa taa. Mä jään tähän sisäänkäynnille chillaa vähäksi aikaa. Ottakkeen hetki, mä pääsen teidän luoon sinne. Täällä ei oo mitään, tuossa on reikä alaspäin ainakin. Jaha, no niin, eetä, let's go. Alaspäin käy, matkaan. Jaha, no niin, hienolta näyttää. Lagaa ihan vitusti. Ei suplaatika oo kivaa. ai. Oh, viimeinkin tuli pikselit takasi. Oh yeah. Oh. Vois sytyttää mun glottokirveen. Mikä hommeli? Onks täällä, tää on Lorea vissi? Eikö mikä tää? Aa, täällä Rostori! On Lorea. Täällä on Lorea. Täällä on Lorea. Aa, varsiosi. No nii. Ottis tis. Ootapa. Infoa. Joku kirkko. Arkku ja... Kirkko! Kirkko! Mä voin rakentaa kirkko! Kirkko? No niin, jes! Siinä oli ohjeet, siinä oli ohjeita. Kattokaa ihan oikean puoleen se sivu. Mitä vittua tuo? Kattokaa tuo oikea yläkulma. Mikä homma, hä? Siis mikä, kattokaa mikä? Kattokaa kirjasta ihan oikean puoleen. Jaha, mitä vittua. Ha, wow, what the... Mitä? Mitä vittu? Hello? Kirkko. Kaikki pojat kotiin kirkko, rakennetaan kirkko, mennään rakennetaan kirkko. Kotiin kirkko. Pokkers, pokkers. Joka kotona saa mitään Jumalan palveluksen. Joo, me ei oo pakko mitään Jumalan palveluksen. Jumis ilta poikien kanssa. Jumis. Ai vittu. Poikien kanssa. Vittu Timmi, oota tätä missä iskää, rakennetaan kirkkoa. Pidetään Jumalan palvelu. Pidetään jumista kotona täällä sillä aika. Jatketaanko me meidän... Eikö niinkin oo kirkkohan, pitää ensimmäisenä mennä. Niin. Okei, okay, meissä on Saijetin lähelle, pitää tulla kyllä kirkkoa. Pitää laajentaa muureja. Mennäänkö me raftilla takas kotiin? Totta kai. Yes. Okei, okay, miten no niin, tää kaikkia toimii? No ei, mutta onko lähteä menemään kotiin? Onko kellään tarjota limsaa tai viinaa? Ootas nyt. Ei. Ai, haluatko viinaa? Otaks meikin tonne eteenpäin nyt? Mulla on ihan poteet jäljellä. Tarjoanpa edin jotain juomista. Viinaa! Okei, okay, let's go. Miks Eetu on jalat kadonnu? Missä edin piipii jo? Eetu on puuttuu pippeli, Eetu on sellainen. Vedetään tähän rantaan vaan. Ei, kun soudat tää takaisin. Vittu, mut ois kiva yrittää yksin mennä raftille. Tähän se jäikin. Ei jää, kyllä menee. Haksena vastaanotto on ainakin lämmin. Hyvin menee lämmin vielä, täällä. Hyvin menee. No käydä varmaan viemisää meidän taloon. Mennään kotiin asti täällä. Näkyykö menee maata pitkin? Mennään vaan, let's go. No niin menkää nyt vittu, meillä on kirkko rakennettu. Ei jumalauta, tästäkö ei enemmän? Aina yli. Meillä on kirkko rakennettu, no painikaa helvettiin. Otetaan nää mukaan sinne. Jumalan palvelukseen. Laitetaan ne ristille. Oh my god. Laitetaan kirkon sisälle joku bonfire ja poltetaan otten ruumit sen. Kuulostaa kyllä tosi kivalta. Ja family friendiltä contentilta niinku. Mikä sun talo on gone nyt? Markolla on kyllä niinku tommoset vaatteet. Mä en tiedä voiko sitä ottaa sen sisälle. Mitä tää on iso? Mitä helvettiä? Ootappa, mä tiedän mihin me laitan kirkko. Mikä on iso? Tota kirkko. Mihin sä oot sitä tekemässä? Mä otin vaan sen resepti käteen, katsoin kuin iso se on, mut se on ihan vittuun iso. Oota. Niin muuten, oho, herran pieksut, se on muuten massiivinen. Nää ei oska tähän kirkkopojat. Teillä on ihan paskana täällä kaikki. Paljon tää tarvii puuta? Ei se olisiko vaan. 102, no jaa. Ei se ollu niin paljon, yllättäen. Ei kauan ois kestänyt teidän perusteet täällä, jos ois vittu antanut olla. Kiitos, herra korjausmies. Mä tein hautaarku. Damn. Kunhan tein, en tiedä miksi. Misä se on? Voiko mut pistää sinne? Voiko sinne mennä? Kivi. Sä otetaan kivi sinne. Se on mun tyyn. Hei, voiko joku tulla tekemään mulle eutanasi? Ota, mä käyn tallentamassa hetki pieni. Mä haluan mun sanityn kunto. No niin, Miika, tuu mukaan. Okei. Okay. Tuu tänne. Mä tuun. Mä seisomaan tähän. Mitä siellä tapahtuu? Oh no. Täällä kaatuu puita teillä. No niin, sano sitten kun sä oot lopeilla. Jaa, sä kaadat niitä. Tässä kestää vähän aikaa.
Ai nyt mä oon vielä. Mulla on harmaa ruutu nyt. Okei, sulla on harmaa ruutu. Eli päästä. I'm sorry, Migge. Ei sä et lentänyt. Ei helvetti. Lopettakaa se. Mikä tulee pieni squeak ääni tuosta tuli? Syö säännöllisesti, niin energia... Syö säännöllisesti, niin energiataso pysyy hyvänä. Eeppistä.